juhannus, keskikesän juhla ja yöttömän yön juhla. Juhannus on tärkeä juhla. Se on virallinen liputuspäivä. Juhannuksena suomalaiset käyvät saunassa ja käyttävät vihtaa, eli vihtovat. Vihta on tehty koivunoksista. Juhannuksena tehdään kokko. Tavallisesti se tehdään järven rannalle. Jos on kuuma päivä ja kuiva sää, kokon polttaminen saatetaan kieltää metsäpalovaroituksen takia. Monet menevät mökille koko viikon lopuksi. Siellä saunotaan, uidaan järvessä, soudellaan veneellä, grillataan ja juodaan alkoholia. Jos juot alkoholia, ole järvellä varovainen. Muista pelastusliivi. Myös kaupungeissa järjestetään juhannusjuhlia. Juhannuksena järjestetään juhannustansseja ympäri Suomea. Siellä tanssitaan esimerkiksi valssia ja tangoa. Juhannus on ihana kesän juhla, jolloin kaikki pitävät hauskaa. Hyvää juhannusta!